kuin suhteellisen hiljaisaa tuo ääni. No niin, tervetuloa. Kiitos. Tätä mä oonkin venaillut pitkän aikaa. Mä itse asiassa, olisiko mä kesällä jo kysellyt, alkukesästä? Että... Varmaan keväällä. Niin, siitä meni sillä ja sitten sä sanoit, että nyt ei niin vielä pysty, että otatko jos otan yhteyttä sitten, kun tulee se semmoinen fiilis. Ja nyt sä oot täällä. Kyllä. Kertoisitko sä kuulijoille, että kuka sä oot, mitä sä teet ja miten sä oot eksynyt pöydän ääreen? Joo, no siis ensinnäkin mun nimi on Lotta Haukkovaara. Ja mä oon tässä nyt miettinyt, että millain mä itseni esittelen, mutta kai mä oon tämmöinen vapaa kansalainen ja elämän ihmettelijä ja ehkä myös ihmisoikeuksien ja ihmisten puolesta taistelija. Ja ammatiltani olen perhetyöntekijä ja en ole siis nyt töissä ja sen takia ehkä koen olevani tämmöinen vapaa kansalainen, kun ei tarvitse olla oravan pyörässä. Sen takia me oikeastaan istutaan tässä pöydän ääressä, mitä tuossa vähän juteltiinkin jo, että mullahan on itsellä tämmöinen niin sanottu jälkipyykki käynnissä, koska kukaan muu ei näytä tekevän tämmöistä asiaa. Ja sitten just muistan, kun oikeastaan siinä niin kuin pahimpana aikana, kun vedettiin tuo koronasysteemiä läpi, niin muistan silloinhan me niin kuin, somen kauttahan me ollaan niin kuin, tavallaan tutustuttu ja katsottu. Joo. Ja mulle jäi jotenkin se, että muistan sen, kun sä tulit muistaakseni sillä jotenkin vastaan, että sä oot ottanut niin kuin kaikista isoimman hitin oikeastaan vastaan, mitä voi tämän niin kuin tavallaan tämän koronan takia, että kun on ihmissuhteita mennyt ja noin, ja tavallaan sen takia tässä niin kuin istutaankin, koska mun mielestä on niin kuin tosi tärkeää, että semmoisetkin ihmiset tavallaan kuulee sun tarinan, jotka on tuolla, jotka on todennäköisemmin kanssa tosi yksin, eikä oikein niin kuin tiedä, että onko mä niin kuin vaan ainut, joka on kokenut tämmöistä näin. Niin lähdetäänkö niin kuin tavallaan vaikka sillään liikenteeseen, että mä oikeastaan olen kysynyt melkein jokaiselta sen, että koska susta tuli niin sanotusti yhteiskunnallisesti valveutunut? No siis 2020 mä heti nykyiselle työnantajalle töihin mennessäni sairastuin tähän flunssaan ja olinkin itse asiassa aika pitkään kipeänä ja olin siis ihan täysin niin kuin unessa silloin vielä, mutta mulla oli pitkään niin kuin keuhko-oireita ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten niin kuin syksyllä vielä oli niitä keuhko-oireita ja silloiset ystävät ei halunnut mua johonkin mökkireissulle, johonkin mukaan sen takia, että mulla oli niitä oireita. Ja silloin mä aloin ajattelemaan, että hei, että mitä? Että mulla on ollut niin kuin puoli vuotta sitten joku flunssa. Joo. Ja te ette halua mua nyt johonkin, että mitä täällä niin kuin tapahtuu, että toki siihen sitten liittyy paljon muita juttuja. Hankkiuduin telkkarista eroon, lopetin alkoholijuonnin ja tämmöisiä juttuja. Ja sitten niin kuin, vaikka mä ajattelin, että ne oli niin kuin tietyllä tavalla sattumaa, mutta että sitten mä pikkuhiljaa aloin niin kuin jotenkin vaan hiffaamaan enemmän ja ottaa selvää ja jotenkin se alkoi niin kuin, jotenkin alkoi tuntua tosi ristiriitaiselta niin kuin se entinen elämä ja sitten tämä ja sitten itse asiassa sun jonkun IG-storin, sun ja Antti Launosen IG-storeja. Eksyin, mä en tiedä oikeasti, mä en ollut silloin mitenkään kovin valveutunut vielä. Mä en tiedä, miksi mä eksyin. Katson niitä ja sitten mä olin ihan silleen, että okei. Että mitä täällä tapahtuu? No nyt lähtee. Ja sitten, no kolmas oli Tiaisen Ilkka, joka seurasi jostain syystä häntä, ja hän sanoi, että alkakaa niin kuin verkostoitumaan. Että tämä tulee menee sellaiseen tilaan, että me tarvitaan toisiamme. Ja silloin ensimmäiseen miekkariin varmaan vuosi sitten vasta osallistuin, ja siinä kohtaa mulla oli jo niinku ihan selvänä niinku tiedossa se, että mä en saa mun töissä jatkaa, jos mä en suostu ottamaan noita rokotteita. Ja sekin tuli mulle sillai, mä en oikein tiedä miksi, mutta oli koko ajan semmoinen olo, että hei, että tässä on jotain sellaista, mitä mä en halua, tämä ei kuulosta siltä, että tämä on mulle hyväksi. Se ei ollut mitään, siis mulla ei ollut sille mitään tietoa sen enempää, kuin että mä en halua tätä, tämä ei kuulosta niin kuin hyvältä, että intuitio ehkä
mitä siinä sitten olikaan. Ja sitten tietysti kun mä aloin sitä selvittää, niin totta kai tuli koko ajan vahvemmin se olo, että ei. Ja sitten vielä siihen, kun lisättiin se, että se aloittiin puhua siitä pakosta. Joo. Että mua ei koskaan ole saanut toimimaan pakolla, niin se oli semmoinen niin kuin viimeinen tikki, että sen mä niin kuin tiedän, että nyt tää on menoa ja tämä tulee niin kuin osumaan just muhun. Joo. Mitä eli periaatteessa voi sanoa, että sut niinku pakotettiin tavallaan tämmöiseen niinku prosessiin, niinku, vähän niinku oikeastaan vastentahtoisesti tietyssä mielessä. Mikä sulle on ollut, niinku, jos ajatellaan tällainen tähän alkuun, niin mikä sulle on ollut niinku semmoinen positiivisin asia tavallaan tuossa niinku tämmöisessä yhteiskunnallisessa heräämisessä, niin mikä sä koet niinku olevan semmoinen niinku positiivisin asia? No ensinnäkin se, että mä seison itseni puolella. Joo. Siis, että se niin kuin, rakkaus omaan itseen. Siis Joo. Se, että mä oon ihan oikeasti puolustan itseäni. Kukaan ei tavallaan voi niin kuin, viedä sitä multa, että te voitte viedä multa rahat ja te voitte viedä multa työpaikan ja ehkä jotain muuta. Mutta sitä multa ei voi viedä ja mä niin kuin, seison itseni puolella. Ja musta tuntuu koko ajan siltä, että tämä on mulle niin kuin, oikein. Niin se on sen niin kuin ymmärtäminen, että mä voin niin kuin todellakin luottaa itseeni. Se on oikeasti aika niin kuin, oikeasti todella kaunis asia, koska sekin just, että meitä on niin kuin monia kumminkin, joka on joutunut vetämään tämän samanlaisen prosessin läpi, missä meitä on tavallaan niin kuin parjattu siitä, että sä luotat siihen omaan ajatteluun. Sä uskot siihen, miten sä ajattelet asioista. Ja mä oon niin kuin monelle sanonut sitä just, että silloin kun me ollaan yhteiskunnallisen keskustelun piirissä, niin ei siellä päde enää niin sanotusti mikään tieteelliset, niin kuin että tiede edellä voidaan mennä, koska nyt puhutaan niin kuin ihmisistä ja ihmisen toiminnasta ja siitä, että mikä on oikea ja väärin niin kuin yhteiskunnallisten näkökulmasta, niin se on aika iso prosessi, mä uskon, että jokaisen ihmisen pitäisi tavallaan niin kuin lähteä siihen prosessiin, että oikeasti miettiä, että mikä on oikea ja väärin, mun mielestä oikea ja väärin. Koska sitten sen jälkeen, kun sä päädyt tiettyihin lopputulemiin, niin se on ihan eri asia. Mutta se, että kun yritetään pakottaa tiettyyn muottiin tai yritetään pakottaa tekemään tiettyjä asioita, ja sitten sanotaan, että se, miten sä ajattelet, on väärin, niin se ei niin kuin ole ok. Ja sitten on se just, että se on niin kuin monella ollut toi, että se on ollut pakon edestä. Että sun on vaan pakko luottaa siihen, mihin sä uskot. Niin kyllähän se niin kuin on ihan älyttömän niin kuin hienoa. Se oikeastaan, niin kuin, mitä niin kuin tässä itse niin kuin hakee tavallaan tästä meidän keskustelusta, on se, että se sun tarina. Kun sä oot niin kuin oikeasti menettänyt kaiken tämän niin kuin prosessin keskellä, niin kertoisitko sä tavallaan sen, että mistä se lähti liikenteeseen ja mikä oli se, kun sä rupesit huomaamaan, että se sun oma todellisuus siinä ympärillä rupeaa niin kuin rapiseen ja ihmiset, joidenka pitäisi aina olla siinä, niin vaan ilmoittikin, että ei pysty. No sehän alkoi tavallaan silloin, kun mä aloin niin kuin jotenkin ääneen sanoa sitä, että mä en aio ottaa noita rokotteita ja mun mielestä tämä ei nyt, niin kuin, että tässä on jotain outoa. No sit siinä kävi tosi nopeasti se, että mua ei hyväksytty niin kuin perheeseen enää. Vanhemmat ei halunnut tavata mua, ei uskaltanut tavata mua. Sisko ei halunnut olla tekemisissä sen takia, kun mä ajattelen näin tai että mä en ole turvallinen, että mä oon jotenkin vaarallinen heille. Ja jonkun aikaa mä kävin niinku jotenkin sitä keskustelua, yritin käydä heidän kanssa, että hei, älkää lähtekö tohon, että en mä ole vaarallinen teille. Mutta sitten mä huomasin tosi nopeasti, että he on niinku todella jotenkin defensiivisiä ja sillä lailla, että he ei pystynyt lainkaan näkemään niinku sitä mun puolta. Niin sitten oli vaan pakko tavallaan niinku nostaa kädet pystyyn, että tää niinku, tällä haavaa tämä jotenkin yhteys näiden ihmisten kanssa, vaikka ovatkin verisukuun, niin se on niinku siinä. Se oli ehkä heistä ja sitten tietysti, kun he oli jo tavallaan niinku tietyllä tavalla hyljännyt mut, niin sitten heti sen jälkeen tuli tämä, että mullahan annettiin töissä ymmärtää, että se ei tule koskemaan mua se laki. Ja sitten kuitenkin niin kuin
heti joulujen jälkeen olin joulun yksin, koska en saanut mennä niin kuin vanhempien joulupöytiin ja tämmöistä. Heti joulun jälkeen menen töihin ja sitten ilmoitetaan, että 1. helmikuuta ei ole asiaa ilman rokotteita tai rokotetodistusta niin töihin. Niin kuin, siinä on aika monta semmoista hylkäämistapahtumaa kävi niin kuin lyhyen ajan sisällä. Miten sä niin kuin lähdit niin kuin käsittelemään tuota asiaa? Koska niin kuin toi on niin kuin kumminkin tavallaan se, että ne ihmiset hylkää, joiden tavallaan pitäisi olla siinä loppuun asti periaatteessa. Niin miten sä niin kuin lähdit käsittelemään tuota asiaa? No kai kun mä oon miettinyt jälkikäteen, niin oli varmaan semmoisessa kriisissä, että mä olin niin kuin tietyllä tavalla aika reaktiivinen ja niin kuin toimin semmoiselle autopilotilla ja hakeuduin ihmisten seuraan, jotka mut hyväksyy. Ja sen takia eksyinkin sitten niin kuin VKK-juttuihin. Ja hehän on mulle, tämä on nyt kuulostaa hullulta, mutta hehän on mulle niin kuin perhe. Et siksi mä siellä pyörin niissä hommissa. Mä en niin kuin usko, että me politiikalla tätä muutetaan, tätä hommaa, mutta he on mulle perhe. Ja mä sain, niin kuin, että multa hävisi ne ihmiset mun elämästä, jotka oli mun perhe. Niin mä sain tilalle niin kuin muita ihmisiä, jotka hyväksyy mut sellaisena kuin mä olen. Joo. Ja sitten menihän sinne niin kuin koko keväthän mulla aika semmoista sumusta, että on ollut niin kuin todella vaikea. Mä oon siis ollut niin polvillani, kuin ihminen oikeasti voi olla. Mä niin kuin välillä mietin, että miksi koko ajan tuli jotain uutta ja jotain niin kuin toinen toistaan niin kuin jotenkin järkyttävämpiä kokemuksia. Niin kuin, kai se oli ehkä sen kautta, että meni vaan niin pohjalle. Ja sitten nämä ihmiset, jotka oli olemassa, niin he sai niin kuin mahdollisuuden mua tukea ja auttaa. Ja mä sain sitten sen kokemuksen, että mä en olekaan yksin. Joo. Aikamoista kyytiä, voisiko sanoa. Ootko kuullut, mä en nyt muista, että kuka sen on sanonut, mutta tämä on varmaan niin kuin enemmänkin tämmöinen niin kuin klassinen niin kuin sanonta, että niille annetaan, jotka jaksaa kantaa. Ja tavallaan se, että sitä annetaan sen verran, mitä jaksaa kantaa. Ja sekin just, että jos sä mietit, että sä oot vetänyt tuommoisen myllyn läpitte, ja sä oot siinä edelleen ihmisenä, joka ei ole katkera, eikä ole niin kuin vihan täyttämä, niin jotain sä teet oikein silloin. Ja tavallaan just se, että mä oon itse kanssa niin kuin monta kertaa miettinyt, kun mä oon itse kanssa niin kuin omassa elämässäni joskus mennyt aikamoisen niin kuin semmoisen myllyn läpitteen, ja että tavallaan siinä vaiheessa, kun rupesi katsoa oikeasti siihen peiliin, että miksi kaikki paska tapahtuu mulle, ja sitten se yhteinen nimittäjä oli siellä peilissä, ja sitten kun joutui lähteen siihen prosessiin, niin jossain vaiheessa niin kuin tajus, että just tavallaan se, että kun sä meet tuommoisten asioiden läpi, niin se niin kuin jalostaa sitä sun luonnetta, se kasvattaa sua ihmisenä. Ei ne hyvät ajat tee sulle yhtään mitään. Et ihminen tarvii niitä semmoisia niin kuin ajanjaksoja, missä sä joudut oikeasti kosketuksiin sen oman itsesi kanssa. Ja ruvetaan niin kuin miettimään, että hei, kuka mä oon? Mistä nämä kaikki asiat niin kuin muodostuu, mitä mä sitten niin kuin sanon minuksi itseeni tavallaan. Et kyllähän se niin kuin on, en mä tiedä, kyllä itse miettii sillä että kyllä toi tommonen aika shokki on, ja sitten jotenkin vielä miettii sitä, että sä et tuskin ole ainut, jolla on käynyt tämä sama prosessi. Niin, mä oon ehkä harvoja, jotka uskaltaa puhua siitä ääneen, että toi on niinku tehnyt mulle sen, että mä en niinku pelkää enää mitään. Siis, että mua ei niinku pelota olla tässä ja sanoa. Mä olisin silloin oikeasti puoli vuotta sitten, kun sä kysyt, on ehkä ei ihan puoli vuotta sitten, mutta milloin olikaan, niin mä olisin, että en todellakaan pelottaa ihan niinku hulluna. Mutta ei mua niinku enää pelota mikään. Se, että kun sulle käy niinku riittävän pahoja, riittävän vaikeita asioita, niin tavallaan se, että sä elät ja hengität ja sä saat niinku olla yhteydessä ihmisiin, semmoisia ihmisiä, jotka ehkä ymmärtää sua, hyväksyy sut, niin se on niin arvokas ja iso asia, että sen kai
takia tässä nyt sitten niinku ollaan, ja siksi mä haluan pitää ääntä. Joo, ja mun mielestä se on niinku just, että se on meidän velvollisuuskin pitää ääntä, koska jotenkin tuntuu, että mä ainakin niin katson tällä hetkellä tätä meidän yhteiskuntaa ja sitä, että tiettyjä asioita yritetään lakasta vaan sinne maton alle ja taas kiinnittää ihan toisiin asioihin huomioon, niin mä en niin kuin suostu siihen. Mä en suostu siihen, koska mä haluan, että ne vääryydet, mitä on tehty meille kaikille, se on ihan huolimatta siitä, että onko ihminen ottanut niitä rokotteita vai ei ja miten on toiminut täällä, mutta kun meitä kaikkia on kaltoin kohdeltu. Se sama taho, meidän valtio, on käyttänyt tavallaan sitä niin kuin voimakeinoja, pelotteluja, kiristämistä meitä kaikkia kohtaan. Se on mulle ihan sama, että miten ihminen itse ajattelee, että onko tehnyt niitä niin kuin omasta niin kuin päätöksestään tai oman ajattelun kautta noita päätöksiä vai ei, vaan se, että miten tämä kaikki on niin kuin oikeasti hoidettu. Niin me ei voida olla hiljaa. Ja mun mielestä on tosi kiva just tavallaan, että sä istut nyt siinä, koska mä kumminkin niin kuin aika paljon pyydän ihmisiä, jotka mä ajattelen, että olisi kiva päästä juttelemaan, niin tosi moni kieltäytyy sitten loppujen lopuksi, koska ajattelee, että ei halua kumminkaan ehkä tulla sitten niin näkyväksi. Niin, joo. Se on mun mielestä tosi tärkeää, että ihmiset kuulee, koska se on sitten sitä samanlaista sitä niin kuin vertaistukea, kun kuulee, että hei, että mä en olekaan välttämättä yksin tämmöisen prosessin kanssa, mitä mä nyt käyn läpi. Niin, se on, siis mä oon miettinyt sitä, että minkä takia nyt mä uskalsin tulla, mutta mä oon vaan oikeasti, mulla on sellainen olo, tää kuulostaa taas jotenkin nyt ihan hihhulilta, mutta mulla on vaan sellainen olo, että mä oon niin jotenkin kannettu, että mulla ei voi mitään pahaa tapahtua tässä, kun mä oon sun kanssa, että vaikka se ei ole niinku mulle kauhean mieluisaa, että mä annan niinku sillai kasvot tai että saan jotenkin niinku huomiota itseeni, mutta se on vaan niin tärkeää, että me puhutaan näistä oikeasti omista kokemuksista. Ja se, että jos mä voin yhtäkin ihmistä auttaa tässä, niin kuin, joka on mun kanssa samassa tilanteessa, niin se on mulle niin kuin iso asia. Niin, ja se on just tavallaan se, että en mäkään niin kuin just tavallaan, jos ajattelen tuota koronakeissiä, niin en mäkään niin kuin, siis todellakaan olisi halunnut niin kuin jutella millekään puhelimella ja sitä kautta niin kuin monien muiden ihmisten niin kuin puhelimessa niin kuin mun naaman kanssa ja juttujen, että en mä niin kuin kokenut, että, kauhean, niin kuin, että se oli niin kuin kauhean jotenkin, vitsi miten hienoa, että nyt pääsee niin kuin jauhaan tämmöisistä niin kuin järkyttävistä yhteiskunnallisista ongelmista, mitä meidän naaman edessä on, mutta jotenkin se just, että koki sen niin isoksi velvollisuudeksi siinä vaiheessa, että jos sä ymmärrät tietystä asioista jotain, niin se, että sä päätät olla hiljaa, niin se on ihan yhtä pahaa kuin se, että no periaatteessa, että jos ihmiset on niin kuin ihan tiedostamattomia, että ne ohjautuu kuin tuo robotit, niin ne ei voi tehdä mitään päätöksiä, tietoisia päätöksiä, mutta jos ihminen tekee tietoisen päätöksen olla puhumatta asioista, niin se on mun mielestä jotenkin niin kuin vielä pahempi. Se on pahempi, koska silloinhan sä tiedät ja sä näet, mitä tolle tehdään ja sä oot hiljaa. Jep. Se on se ehkä se pahin kokemus, mikä mullakin on ollut. Mulla on ollut niinku vaikka työkavereita, jotka ne on kattonut ja on ehkä ollut silleen jossain niinku hiljaa sanonut, että no ehkä tämä ei ole ihan oikein. Kukaan ei niinku ole mun puolella. Mutta sitten mä oon kuitenkin saanut sen kokemuksen, että on ollut tietyt ihmiset, jotka on Aki Nummelin, joka oli valmis viemään oikeuteen meidän keissin ja muutamat muut ihmiset, jotka on niin kuin ollut. Että mä oon sitten saanut sen kuitenkin, sen jotenkin tuen, että mä en ole tässä yksin. Joo. Miten se niin kuin toi työpaikalla, niin miten se, niin kuin, se koko homma niin kuin purkaantui? Että mikä se oli se semmoinen, että miten se, niin kuin, se homma meni siellä? No sillä tosiaan, kun tässä on nyt niin kuin käräjäoikeuden homma niin kuin asiaan liittyen kesken, niin kauhean yksityiskohtaisesti siitä voi puhua, mutta tosiaan se meni sillä lailla, että he ilmoitti niin kuin 3 viikkoa ennen helmikuun alkuun, että rokotustodistukset tiskiin, ja sehän aiheutti minusta sellaisen siis no semmoisenkin, mutta siis niinku sellaisen pakokauhun, että mähän niinku niiltä sijoilta kävelin työterveyteen niinku ihan semmoisessa niinku pakokauhun tilassa. Joo. Ja siis keho alkoi reagoimaan tosi vahvasti, että mä aloin saamaan siis tosi vaikeita niinku paniikkikohtauksia, just en pystynyt käymään kaupassa, ja siis ihan sillä lailla, että niinku tällainen ihmisen kohtaaminen olisi ollut niinku ihan tosi hankalaa, että no kiitos
kiitos. Mun keho on viisas, koska mä sen paniikkihäiriön turvin olen sit saanut olla sairaslomalla. Eli se tavallaan, mikä se huoli siitä toimeentulon menettämisestä, niin se häviski sit tavallaan siinä, että okei, että mun keho ei nyt toimi lainkaan, että mä oon jossain niinku ihan hirveässä shokissa, ja niin mä olinkin niinku todella pitkään. No, sit mä sain. Sitäkin tietysti jännitettiin niin kuin aika kauan, että saanko mä sitä sairaslomaa ja näin, ja voinko mä saada sellaista, kun mä oon niin kuin pakko palkattomalla ja näin. Mutta se on sitten niin kuin kääntynyt parhain päin, että taloudellista huolta ei ole sillä tavalla. Joo. Toki on niin kuin nettotulot on puolittunut, mutta sillä lailla pärjäilen niin kuin rahallisesti, eikä se ole siis todellakaan se raha siinä se. Ja mitä duuneja sä teit? Perhetyöntekijä. Niin just, eli siis sote-alalla periaatteessa. Joo. Ja yksityisellä, että he on päättäneet vetää. Siis se on niin kuin kaikista järkyttävin setti, että niin kuin kaikista eniten niin kuin viestejä, mitä mulla on tullut, niin kaikki on ollut suurin piirtein sote-alaa. Siis ne kaikista niin kuin törkeimmät viestit, mitä mä oon saanut, että miten ihmisiä on kohdeltu ja miten ihmisiä on niin kuin pakotettu. Joo. Siis se, niin kuin, että mä tiedän niin kuin lukemattomia ihmisiä, jotka on niin kuin mennyt oikeasti itkien hakeen sen. Ja sitten siellä paikalla ollaan niin kuin kysytty, että hei, sun pitää sanoa, että sä haluat ottaa tämän. Sun pitää sanoa, että sä haluat ottaa, koska me ei voida antaa sulle väkisin tätä. Ja ihmiset itkee. Ja kuka helvetti pistää silloin niin kuin sen saatanan rokotteen siihen hihaan, kun sä näet, että se ihminen on täysin vastentahtoisesti siinä. Mä oon niin kuin just että tämä on semmoinen, mikä mulla niin kuin nostaa sitä vihaa päälle tuolla, koska sä niin kuin tiedät, että tuo on lukemattomia ihmisiä, jotka on vaan sen takia, koska on uhattu viedä duunit. Että millä vitulla mä sit elän, jos multa viedään kaikki. Ja niin, tämä on niin kuin semmoinen asia, että mä en vaan suostu enää olemaan, tai siis mä en suostu olemaan hiljaa, vaan mä haluan, että tästä käydään jonkinnäköinen jälkipyykki, vaikka se nyt on niin kuin sen läpikäynti, niin kuin, että kuinka todennäköistä se on, niin se nyt on sitten taas niin kuin arvailun väärässä, mutta just toi, että kun mä itse koen aina niin voimakkaasti sen, että mä pystyn eläytymään niin voimakkaasti toisen ihmisen niin kuin tunnetiloja, noin, niin, siis mua niin kuin aina poistattaakin, kun mä mietin, että mä joutuisin itse käymään tuommoisen prosessin läpi, niin ei tulisi niin kuin mitään. Mutta se mun täytyy siis sanoa ihmisille, että älkää ikinä sen rahan menettämisen pelossa menkö tekemään mitään tollasta. Ikinä koskaan. Se raha-asia järjestyy jollain tavalla. Se on niin kuin jännä homma, että tosi moni on sanonut tuota samaa asiaa, niin kuin, että kyllä järjestyy, ja niin ne vaan järjestyy ne asiat. Me ollaan jotenkin niin siinä uskossa, että ei ne asiat, että me ei luoteta tavallaan oikeasti siihen elämään, ja siihen, että minkälaisia ihmisiä sun ympäristössä on. Koska niin kuin kaikista hienoin koko tämän niin kuin ajanjakson aikana, niin on ne uudet ystävät ja uudet ihmiset, joihin on tutustunut, ja sit sä oot niin kuin saanut sen kokemuksen, että vau, että kyllä niin kuin ihmiset niin kuin kauniita on. Siis niin kuin just sisäisesti kauniita, että ne on valmiita tekemään vaikka mitä asioita tuiki tuntemattomien ihmisten puolesta. Niin kuin ihan viimeiseen hengen vetoon asti, jos se siitä niin kuin on kiinni. Että jotenkin niin kuin tuntuu, että me ollaan kahden tämmöisen, niin kuin me ollaan tämmöisen vanhan luhistuvan maailman ja uuden maailman niin kuin tässä välimaastossa nyt, missä se vanha on niin kuin tulossa niin kuin tosi nopealla vauhdilla niin kuin romahtamassa. Kyllä. Ja sitten on tavallaan se, että minkälaista maailmaa me halutaan sen jälkeen lähteä rakentamaan. Ja mä uskon, että siis omalla kohdallani, mähän on ollut niin kuin todella omavoimainen ennen, ja semmoinen mun on täytynyt olla niin kuin todella pärjäävä ja yksin pärjätä ja selvitä kaikesta, ja mä oon kasvattanut semmoisen ihan niin kuin todella jäätävän kovan kuoren itselleni, että minä yksin selviän kaikesta, kenenkään ei mua tarvitse auttaa, mutta tämä tilanne on mut laittanut niin polvilleen, että mä oon niin kuin tajunnut, että nyt mä en enää pärjää itse, ja sitten kun mä en pärjää itse, mä oonkin niin kuin avoimesti heikko, niin sitten ne ihmiset, sit vasta tulee se mahdollisuus, että ihmiset voi rakastaa mua, siis auttaa. Kyllä. Niin kuin, mä ajattelen, että semmoinen auttaminen on rakkautta, että jos nyt mutkia vedetään suoriksi. Niin se on niin kuin ainoa mahdollisuus, että tiedätkö sä nostaa kädet pystyyn, että hei, nyt mä en hallitse tätä lainkaan, enkä edes yritä enää. Että nyt tämä menee just niin kuin sen kuuluu mennä. Ja sitten yhtäkkiä ihmiset auttaa ja sä saatkin sen kokemuksen, että eihän mulla ole mitään hätää. Jep. Oletko sä lukenut
ikinä Tom Hölsteinin kirjaa? Olen. Sehän on just mun mielestä huippu, kun se sanoo just sillä, että silloin kun ihminen on heikko, niin silloin se on oikeasti vahva. Ja niinhän se vaan on, että kyllä mä muistan, kun mä itse joskus just tyyliin 2006-2007 niin ensimmäisen kerran jotain Hölsteinin kirjaa luen, niin olin vaan sellainen, mitä tämä äijä selittää? Siis sillä että kun se prosessi oli alkanut mussa ja sitten kun mä rupesin etsiin tavallaan niitä vastauksia, niin sitten kun sä rupesit oikeasti hiffaan, mitä se tarkoitti, koska mäkin olen ollut aina, joutunut tavallaan aina pärjään yksin. En mä ole ikinä osannut pyytää keltään mitään apua. Ja ei siihen ole, eikä toisiin ihmisiin ole voinut tietyssä mielessä luottaa, että niiltä saa sitä apua, kun tarvii. Niin on joutunut vaan selviämään keskenänsä. Ja sitten just, että nyt kun mennään tämmöistä maailman aikaa läpi, niin sitten on tajunnut senkin, että mä oon tavallaan itse ajautunut myös semmoisiin ammatteihin, missä mä saan jeesaa ihmisiä. Ja sitten tajunnut se just, että lähtökohtaisesti niin mä haluan auttaa ihmisiä. Ja siinä prosessissa on tavallaan just sanonut esimerkiksi tästä keskustelusta ja näistä, että kun sulle tuli semmoinen olo, että sä oot kytketty johonkin suuremman palvelukseen, että se ei ole enää, että mulla ei ole väliä tässä prosessissa, vaan se, että sun pitää toimia ja sä oot nyt valjastettu jonkun isomman palvelukseen, niin se oli tosi erikoinen kokemus. Ja sitä kautta rupesi huomaamaan, että sitten rupesi tulemaan niitä semmoisia oikeasti oikeanlaisia ihmisiä elämään, jotka jakaa sun kanssa niitä samanlaisia arvoja, jotka on käynyt tavallaan sen sisäisen reflektion läpi ja ne tekee duunia, että ne on parempia ihmisiä. Ja silti ne on valmiit auttaa siinä omassa prosessissaan, vaikka ne on keskeneräisiä, niin toisia ihmisiä, kun vaan pyytää. Ja jumalauta, se on välillä hankalaa pyytää sitä apua. Hei, voisiko Jeesaa? Mä en oikein tiedä. Se on ollut itsellekin tosi semmoinen, siinä on tullut nöyräksi siihen prosessiin, kun sä oot tajunnut, että hei, että kun tarvii apua, niin pitää vaan pyytää. Niin, ja siis se nöyryys tässä onkin, mä ajattelen, että tänä maailman aikana niin tärkeää, että jotenkin löytää sen oman nöyryytensä ja sen heikkoutensa tai sen epätäydellisyytensä, koska vaan sitä kautta tavallaan jotenkin sä pystyt ottamaan vastaan. Ei ole mitään muuta keinoa. Mä ajattelin, että hyvä kun mainitsit Tommi Hölsteinin, koska varmaan hänen takia mä olenkin tänään tässä. Mähän on siis koko kesän ollut vaikeita hetkiä, niin renkuttanut hänen koko tuotantonsa äänikirjoina läpi. Mikä on lemppakirja? No Rakkaus. Joo. Se on 0,5 tunnin mittainen hänen itseensä lukema se äänikirjaversio. Se on semmoinen koskettava, mutta se ehkä kertoo kaiken elämästä, mitä on tarpeen tietää. Joo. Ne on kyllä hyviä kirjoja. Mulle itselle oli just se Virtaheppo olohuoneessa, niin se oli jotenkin semmoinen prosessi, mikä se oli jotenkin just, se oli jännä, että kun se oli se ensimmäinen kirja tavallaan, mikä mä luin. Ja se oli just se kirja, mitä mä tarvin siinä hetkessä. Ja se oli tosi erikoinen, miten se sysäsi sen oikea kirja oikeassa hetkessä. Ja se oli just se prosessi, mitä mä tarvin, että mitä mä lähdin purkaan itsessäni. Ja ne on ollut kyllä silloin kanssa tosi taito sanottaa sitä, että mitä se ihmisyys on ja kuinka keskeneräisiä me oikeasti ollaan. Kyllä. Että sitten et sä vaan nöyryt tavallaan sen asian edessä, että sä et tule koskaan valmiiksi. Niin. Sä oot aina semmoinen prosessi. Ja jos sä haluat vaan jatkaa sitä prosessia, niin se on tosi iso asia. Ja mun mielestä se on se reitti siihen aikuisuuteen. Että sä rupeat käymään sitä prosessia läpi, että mitä on olla ihminen ja mitä on olla minä. Ja mitä mä niistä kaikista asioista sitten kelailen. Että se on semmoinen kivuliaan kaunis prosessi. Kyllä. Ja varsinkin tuollainen, että sulla on vielä vähän tuollainen ekstriimi, että sut on heitetty sillä, että sä et älä heitä vauvaa pesuveden mukana, niin meni kaikkinensa saatana. Mutta siis silti tämähän on se on parasta, mitä mulla on koskaan tapahtunut. Siis usko tai älä. Niin. Uskon, ihan täysin uskon. Mua ei tarvitse vakuuttaa, kun mä tiedän, että se on sama juttu, mikä itsellekin on joskus käynyt, että kun joutuu vaan, että se oli vähän semmoinen laastari vaan repästään nopeata ja vähän aikaa se kirpasee, mutta sitten se, että kuinka nopeata se on ohitte. Kyllä. Tavallaan, että kun otat sen sillään pikkuhiljaa sen laastarin, niin se on vielä tuskallisempaa, että kun se repee kerransa irti, niin se on sitten siinä. Ootko sä ajatellut, että sä voisit koskaan enää ikinä palata sote-alalle takaisin töihin?
No siis, nyt kun vuodenvaihde lähestyy, niin tätähän joutuu pyörittelemään. Hän on työsuhteessa ja periaatteessa niin 2. päivä tammikuuta kai pitäisi mennä. Sanna Marin tulee hakemaan sut töihin, että se on saatana menossa. niin. Ja aluksihan mulla oli semmoinen, että ei koskaan enää, että niin kuin keskarit on jossain ja siis olin katkera ja näin. Ja nyt se on vähän niin kuin lieventynyt, että sehän on, jos mä ajattelin, että no en ikinä mene, enkä voi mennä tolle työnantajalle, enkä voi sitä ja tätä, sehän on mun ego, joka niin kuin reagoi. Että jos mä jotenkin pääsen siitä yli, niin mä voisin ajatella, että ehkä mä niin kuin voisinkin. Että mulla on oikeasti tärkeää auttaa ihmisiä. Ja mä haluan tehdä semmoista työtä, jos mä voin, niin kuin säkin sanoit, niin jotenkin palvella. Mä en tiedä mistään mitään, mutta ehkä mä voin niin kuin herättää toisissa ihmisissä niin kuin heillä jonkun prosessin, että he voi alkaa itse miettiä asioita, että mä en ole semmoinen, että mä menen ja kerron, miten asiat tehdään, vaan että ehkä niin kuin herättelee toista. Joo. Niin kyllähän mä haluaisin tehdä, mutta se on se ongelma, että mä en niin kuin halua tuossa vanhassa maailmassa olla enää. Niin, mulla tulee se olo, että mä haluan sinne että kun nyt me eletään 2 todellisuudessa, ja mä en halua olla siellä vanhassa enää. Että voinko mä niin kuin sen takia tehdä vai pitääkö mun niin kuin luoda jotain uutta, uudella tavalla, millain mä voin auttaa ihmisiä. Että mä voin kuitenkin tavallaan tehdä sitä, mitä mä haluan ja mitä mä rakastan, mutta että mä en tee sitä tämän vanhan maailman ehdoilla. En tiedä. Ja sitten, että millain mun niinku keho tästä toipuu, että on oikeasti sit sellaisessa kunnossa, että pystyy myöskään, niinku, että mä tiedostan myös sen, että on ollut kyllä niin hajalla, että toisten auttaminen ei olisi ollut niinku hyvä idea. Joo. Että väistämättä ne sitten valuu sinne. Niinhän se on ihan totta just tavallaan, että pitää itse olla niin kuin terve, että voi muitakin auttaa, että just että pitää pistää se itsensä edelle. Että välillä just tavallaan sillä, että kun monihan niin kuin jättää itsensä aina sinne sivumpaan ja sitten yrittää auttaa muita ja kyllä se niin kuin sit jossain vaiheessa rupeaa näkyy siinä auttamisen jäljessä. Että jotenkin se, mä ajattelen, että tämä hetki on semmoinen, missä ihmisen pitää kääntyä sisäänpäin ja ruveta tekemään sitä prosessia itsensä kanssa. Koska se on niin kuin tapa, millä me rakennetaan sitä uutta maailmaa. Että just niin kuin tänään juteltiin siinä, ja niin kuin tultiin tähän studiolle, niin just se, että kun sä katsot noita ihmisiä, kun ne on niin unessa, ne vaan vetää tuon niin kuin ohjelmointuna, ja niillä ei ole mitään ymmärrystä siitä niin kuin ympäröivästä todellisuudesta, että miten se on. Ja just tavallaan se, että sen takia mekin niin kuin ollaan tässä näin ja keskustellaan näistä, että jos joku kuulee ja se saa sen kipinän sieltä, että hei, mitä varten nämä tietyt ihmiset edelleen jauhaa näitä samoja asioita? Eikö me ollaan jo menty sitä ohitte? Niin. Ei olla. Kukaan ei edes tiedä, mitä tuolta on vielä tulossa. Ei, sieltä on tulossa kyllä jotain ihan sellaista, että tämä ei ole todellakaan niin kuin ohi. Jep. Sä mainitsit tuossa jo tuosta PKKsta, niin sä ajaudut sinne, oliko se niin tuossa niin pahimpaan kaosaikaan? Joo, siis vuosi sitten syksyllä. Ja se oli vaan, mä näin sen Ilkan jonkun IG-storin ja Ilkka Tiaisen IG-storin ja sit mä olin se, että no hitsi, että mäpäs katso, että milloin niillä on seuraava tapaaminen. Olikin varmaan sitten tyyliin seuraavalla viikolla ja menin sinne ja mut otettiin lämpimästi vastaan, että kiitos silloin siellä olleille, että samat ihmisethän siellä ei ole enää, niin kuin, että on siirtyneet muualle, mutta sinne sitten kuitenkin jäin ja sinne jäi sellaiset ihmiset jotenkin, kenen kanssa mä niin kuin koin, että he on mun perhe. Et mä en ole siellä sen takia, että mä itse haluaisin tehdä politiikkaa. Toki silloin pahimman kriisin aikaan olin aluevaaleissa ja pääsinkin varavaltuutetuksi. Mutta sillain mä ajattelen, että mä oon en sano, että on liian herkkä, vaan mä olen niin herkkä, että mä en ehkä niin kuin politiikan pelisääntöjen mukaan pysty niin kuin pelata. Mutta niistä ihmisistä on tullut semmoinen yhteisö, joihin mä voin luottaa. Siellä on siis niin ihania ihmisiä ja monta oikeasti sellaista ihmistä, kelle mä voin vaikka kesken yötä soittaa, en mä tiedä, että ne vastaa. Joo. Ne on vaan siis, mulla on vaan sellainen olo, että ne on niin kuin mun perhe ja he pitää kyllä musta huolta. Joo, ja mun mielestä just on niin kuin siisti ajatella sillä että
että tietyllä tapaa niin tämä pakotti ihmisiä myös tämmöiseen tiettyyn yhteiskunnalliseen aktiivisuuteen, että just toi VKK tuli ja sitten Vapauden liitto, olikohan jotain muitakin vielä, mitä tuossa kyhättiin niin pystyyn, niin just tavallaan se, että ehkä ihmiset on myös siinä prosessissa, että niin kuin haluaa osallistua tavallaan yhteiskunnallisiin päätösten tekoon jotain kautta. Kyllä. Mulla oli yhdessä vaiheessa mullekin tuli, että hei, sun pitäisi lähteä politiikkaan. Mä sanoin, että oh my god, ei todellakaan ole lähdössä. Että en näe itseäni siellä niinku millään tasolla. Mä oon sen verran niinku anarkisti kumminkin niinku luonteeltani ja sit ajatusmallilta, että mä olen sillä niinku, että mä menen tonne noin, niin se ainut mitä mä voin siellä tehdä, niin tuuppaa niinku dynamiittiin johonkin perustuksiin ja räjäyttää koko paskan niinku maan tasalle ja sitten ruvetaan uudestaan rakentelemaan sitä jotain. No tää just. Että niinku jotenkin se tuntuu niin jotenkin käsittämättömältä se, että pystyykö tuommoista enää niinku rakentaa mitään ehjää. Että sehän on vaan niinku kuorutettu kermakakulla sellainen paskakasa. Että jotenkin niinku miettii, että hienoa, että on tavallaan tullut tommosia pienpuolueita, mutta sitten kun sä taas katselet, että vaalit lähestyy, niin sä katselet jotain galluppeja, niin on sillä, että tämä saatana sama leikki pyörii uudestaan ja uudestaan, mikään ei muutu. Nyt se kokoomus hoitaa homma paremmin, koska se viimeksi ei oikein tehnyt hyvää duunia. Niin sä, että kuinka kauan me jaksetaan kusettaa itsemme, että tämä homma niin kuin palvelee meitä millään tasolla. Ja kyllä mä ajattelen, että niin kuin näiden pienpuolueidenkin kesken, niin nythän niin kuin kuheruskuukauden jälkeen niin se on selvästi loppu, koska jengi niin kuin tappelee keskenään, niin kuin pienpuolueet keskenään. Et ole huomannut. Joo, en mä seuraa niin kuin tuota poliittista kenttää sen takia, koska mä en niin kuin koe, että siinä on mitään semmoista, mihin mä haluaisin tavallaan pistää omaa energiaani, koska yllättävää. Niin, siinä niinku, et kun keskenään tapellaan, niin sit siinä niinku toteutetaan sitä samaa vanhaa niinku politiikkaa. Silloin mä jotenkin toivoisin, että me voitaisiin nähdä se, että me ollaan kaikki, jotka ollaan niinku valveutuneita. Me ollaan kaikki samalla puolella. Että olkoon sit missä puolueessa tai onko puolueessa ollenkaan, niin se on ihan sama. Se on ihan sama. Että me oltaisiin kaikki niinku jotenkin toistemme kanssa sovussa ja jotenkin riippumatta siitä, että joku on tehnyt ikävästi kellekin ja toi sanoi mulle joskus tällainen ja mä en halua tätä nyt ja näin. Että päästäisiin niinku niiden egojemme kanssa jotenkin sellaiseen sopusointuun, että meidän ei tarvitsisi, niinku, että me voidaan unohtaa ja olla oikeasti yhdessä. Ja niinku tavallaan nyt kun tässä niinku kuuntelee sun jutusteluta noin, niin niinku tavallaan ymmärtää sen, että mitä tavallaan tämä kaikki, mitä sä oot käynyt läpi, on tehnyt sussa. Että niinku tavallaan tuommoinen enemmänkin tuommoinen yhdistävä, että sä haluat, että ihmiset tulee yhteen, eikä niinku tappele tuommoista pienistä asioista, koska ei me voida niinku muuttaa mitään, jos se niinku aina vaan hajantuu pienemmiksi ja pienemmiksi klikeiksi. Ja se on jotenkin kai itselläkin semmoinen, niinku, voisi sanoa varmaan kantava ajatus niin kuin esimerkiksi tämän podcastin, että mä haluan jutella erilaisten ihmisten kanssa, ei huolimatta siitä, että miten ne ajattelee, että miten meidän pitäisi muodostaa niitä yhteiskuntia, vaan se, että enemmän keskustelua, ei vähemmän, enemmän puhetta, ei vähemmän. Ja sitä, että ei meidän tarvi olla kaikista asioista samaa mieltä, että me voidaan olla ystäviä. Se on ollut myös semmoinen juttu, minkä mä oon itse joutunut niin kuin opettelemaan tässä, että kun tajua, että tuo lukematon, että kun me ollaan oltu tämmöisessä kahdessa leirissä, ja se kaksi leiriä on kumminkin se, että siellä on se yksi taho, joka pelaa näitä kahta leiriä vastakkain toisiansa. Ja se, että sä joudut niin kuin hyväksyyn tavallaan se, että toisella voi olla ihan eri mielipiteet, miten sä ajattelet, mutta se ei silti estä sitä, että kun sä voi kohdata toista myötätuntoisesti ja olla jopa ystävä hänen kanssaan. Mutta meidän pitää osata keskustella. Niin. En mä tiedä, se ehkä vaatii semmoisen niinku terveen erillisyyden kokemuksen. Siis semmoisen, se on mullakin itselläni ollut niinku hakusessa jossain kohtaa. Että se, että tämä ihminen on nyt munkaan tässä hommassa. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi Ano, terveisiä puolueen johdolle. niin, että mä reagoin johonkin, mitä hän sanoo, että mä ajattelen jostain eri tavalla. Ja sitten mä oon heti silleen, apua, mä en voi olla tässä. Ja sitten kun mä alan se, että hei, eihän se uhmaa mua mitenkään. Eihän se niinku mitä sitten, että jos me voidaan niinku olla samassa kerhossa, vaikka me ajateltaisiin niinku
joistain asioista eri tavalla. Että eihän perheissäkään ole kaikki ole aina samaa mieltä. Ja silti te olette niin kuin perhe, paitsi jossain sit tilanteessa ette enää ole perhe, mutta että jotenkin me ei niin kuin kestetä tällä hetkellä yhtään sitä, että toinen onkin eri mieltä ja sitten heti pitää lähteä niin kuin perustamaan jotain uutta, en mä voi olla tässä seurassa. Joo. Ja mä olen itse syyllistynyt siihen, sen takia mä siitä voin puhua, koska mä oon ihan itse miettinyt monta kertaa, kun on tullut joku semmoinen niin kuin impulssi, että ei vitsi, en mä voi, nyt mä lähden tästä, en mä kehtaa. Ja sitten miksi mä en kehtaa? En mä ole sanonut mitään. Joo, niinpä. Se on just tavallaan toi, että ajatellaan, että kun nyt me ollaan tässä samassa puolella, niin me ajatellaan, että meidän pitää ajatella kaikista asioista samalla. No eihän se nyt vittu pidä. Eihän se ole niin minkäännäköistä todellisuuspohjaa. Että jos sä niin kelailet vaikka niin sun jotain frendejä, jotka, niin kuin, että joo, me ollaan niin frendejä, että me ajatellaan, no ette ajattele. Ja sitten se, että niin varsinkin tämä jakso niin heittää suoraan sun silmille sen, että kuinka eri tavalla me kumminkin ajatellaan, että harvoin me ollaan kaikista asioista täysin samaa mieltä. Hyvienkin niin kuin ystävien ja tuttujen kanssa. Saatika sitten, kun mennään tuollaiseen poliittisen kenttään, että ne on kumminkin ihmisiä, jotka siellä toimittaa niitä ja ajaa tiettyä agendaa läpi ja muuta vastaavaa, niin se on sama kaikissa ihmisissä. Ei me vaan olla asioista samaa mieltä, sen takia se on sitä sotkusta. Niin. Ja sitten kun yritetään vielä luovia sieltä, että hei, miten tämä asia nyt pitäisi hoitaa, niin kaikki on sellainen, ei ainakaan noin, no sä oot ihan vitu väärässä, no ihan vitu musta paskaa, sitten mä teen oman puolueen, ja sitten me tehdään oma, ja sitten mä oon sellainen, oh my god, tästä ei tule yhtään mitään. Niin. Ja oot sä kuullut sen, siis tosi monet niin kuin yhteiskuntafilosofithan sanoo, että niin kuin, demokraatiahan on niin kuin paskinta, mitä voi olla, mutta se on parasta, mitä meillä on. Ja just tavallaan se, että esimerkiksi tuommoinen oikea demokraattinen prosessi, että kun kaikilla on se ääni, kuinka hankalaa se on. Että jossain vaiheessa meidän on pitänyt tehostaa sitten, että no hei, jos vähän äänestää muutama porukka tonne, niin sitten ne hoitelee niin kuin hyvät päätökset meidän puolesta. Mutta sitten niillä ei enää mitään vastuuta siitä, että mitä ne päättää siihen. Mutta just toi, että jotenkin mä ajattelen, että mä haluaisin niin kuin nähdä semmoisen yhteiskunnan, missä meillä on niin kuin suoraa demokratiaa, missä ihmistä äänestää niistä asioista. Vaikka se olisi kuinka vitun kivuliaan hankalaa ja hidasta ja sotkusta, niin se on prosessi mun mielestä, mihinkä meidän pitäisi päästä. Kyllä. Et kun me nähdään se, että kaikki rapistuu nyt joka tapauksessa meidän ympärillä. Perheet on hajonnut, ystävyyssuhteet on hajonnut, luotto kaikkiin instansseihin on hajonnut. Tämä meidän yhteiskunta on tällä hetkellä rikki. Ja meidän pitää rakentaa jotain parempaa tilalle. Ja just niin kuin käydä tätä jälkipyykkiä, että ihmiset ymmärtää, että hei, ne tyypit, jotka nyt vaan jatkaa sitä elämäänsä tuo, että hei, kaikki on nyt ohi, niin se, että tämä on vasta niin kuin sitä lopun alkua. Ja silloin mä itse asiassa sanonkin aika usein ihmisille, kun on se, että no mitä nyt seuraavaksi, niin että mä toivon, että mahdollisimman pahaksi menee mahdollisimman nopeasti. Koska se on se sysäävä voima. Sitten se ehkä herättää jotain ihmisiä, ehkä se saa meissä jotain voimaannuttaa jotakin semmoista, että me päästään tästä niin kuin nopeammin eteenpäin. Silloin mä niin kuin toivonkin, että tuleekin oikein kylmä ja niin kuin synkkä talvi. Ja todennäköisemmin se on niin kuin sieltä tulossa. Että just tavallaan, että kyllä tässä niin kuin miettinyt sillä, että oh my god, että mitä tässä on tapahtunut, mitä kaikkea. Ja silti, että niin kuin, ei me olla niin kuin nähty mitään loppua. Että tämä on kaikki ollut sitä niin kuin alkua vaan. Ja koko ajan niin kuin vauhti kiihtyy. Ja se, että kuinka nopeata se tulee sinne päätepysäkille, niin kenelläkään ei ole mitään käsitystä siitä. Oletko sä missään vaiheessa tässä niin kuin prosessissa, niin oletko sä käynyt niin kuin missään terapiassa tai psykologialla tai missään? No joo, siis mä sain HUSilta ton lyhytterapia-päätöksen, että olen saanut käydä siis lyhytterapiassa nyt ton kevään ja kesän ajan. Se loppuu nyt tässä muutaman viikon päästä. Joo. Ja se on ollut kyllä sillai siis tärkeä sen takia, että mä menen joka viikko ihmisen luo, joka ottaa mut vastaan ja hyväksyy mut, vaikka mä olen rokottamaton ja vaikka on sitä ja tätä ja Siis ihan oikeasti. Tämä on niin sairasta. Siis Kelahan nyt oikeasti. Niin kun, siis mä mietin niin kun sitä, miten me katsotaan tätä ajanjaksoa joskus vielä jälkikäteen sillä, että ihan oikeasti tuolla niin kun rokottamattomat ja rokotetut, sillä niin kun oikeasti ihmiset. Siis se ihan sairas. Siis ihan sairasta. Niin, että niin kun, ja kun mäkin niin kun mietin sitä, että kun olin noissa miekkareissa sanoin, että kun sä sait sen kokemuksen, että kun sä et saanut ostettua kahvia, kun sulla oli QR-koodia,
Niin on se nyt vähän niin kuin erikoinen homma. Mutta siis niin. Joo. Niin siis se on ollut, no sen takia, ja sitten tietysti, että on saanut käsitellä tätä, että on aika monta niin kuin valmiiksi ihmisellä, jolla on niin kuin menneisyydestä hylkäämiskokemuksia paljon, niin että tulee yhtäkkiä niin monta hylkäämiskokemusta niin kuin päällekkäin, niin sitä tavallaan on saanut käsitellä ja vähän niin kuin tehdä itse reflektioa ja semmoista niin kuin, että mikä siitä, koska ennenhän mä olisin ajatellut, että no kaikki on vaan mun syytä. Että mä oon vaan niin kuin paska ja huono ja mä en kelpaa. Mutta kyllä mä nyt oon niin kuin alkanut ymmärtää, että ei se ole lainkaan niin. Joo. Ja sitten tietysti se, että myöskin semmoista niin kuin armollisuutta heitä kohtaan, jotka on tietyllä tavalla tehnyt tämän mulle. Mä ajattelin, että he on niin kuin systeemiuhreja myös. Kyllä. Ja siis toi on mun mielestä niin kuin se kaikista isoin hiffaus, että ei se niin kuin, että just tavallaan tämä niin kuin, että rokotetut ja rokottamattomat keskustelut, se on sama asia, että ei mulle tulisi niin kuin mielenkään, jos joku tulee yhtäkkiä, että hei, että vittu, että joo, nyt mä niin kuin tajun, että ei tässä nyt kaikki, mä sitten, I know, että niin kuin tässä on niin kuin, että sen takia tässä on niin kuin huudettu, että suurin osa ihmistä niin kuin havahtuisi siihen, että mikä tämä todellisuus on, että ollaan niin kuin tavallaan just tollain, että ollaan myötätuntoisia, kun ymmärretään, että ihmiset on toiminut sieltä pelosta käsin. Ei ne ole toiminut ilkeyttää. Ja sitten se vaan kaikki korostuu se tuommoisessa niin kuin oikeasti tosi isossa stressitilassa ihminen, kun toimii, niin ei se ole niin kuin mitään järkevää toimintaa. Ja varsinkin, jos se on tuommoisessa niin kuin pelkoreaktiosta käsin tehtyä hommia, niin se on vaan niin kuin, se vaatii vaan itseltä paljon, että pystyy niin kuin tavallaan suhtautumaan tollaan sit siihen asiaan. Niin, ja mä ajattelen, että se on vaatinut mut paljon, mutta kyllä mä niin kuin yritän suhtautua kaikkiin sillä rakkaudellisesti. Että se on niin kuin tavallaan ainoa tapa, oliko viime lauantaina Korhosen miekkarissa Panu Huhtanen sanoi, että rakkaudella tätä ei voiteta, mutta mä oon eri mieltä. Siis se, että jos mä pystyn niin kuin suhtautumaan kaikkiin ihmisiin niin kuin rakkaudellisesti, ja he saattaa saada semmoisen kokemuksen, että he on niin kuin hyväksyttyjä ja kannettuja ja rakastettuja, niin heidän intuitio toimii paremmin, jolloin he ehkä saa lisää tietoisuutta, jolloin alkaa ymmärtää, mitä täällä tapahtuu. Jep. Siis että sillain mä niin kuin uskon siihen, ja kyllä mä ajattelen, että meidän pitää olla valmiit myös niin kuin massoihin, jotka on ollut NS näitä meidän vastapuolella olijoita, vaikka he on meidän kanssa ihan samassa suossa. Mutta ne ihmisiä, jotka ei ole tiedostanut, niin meidän pitää olla kyllä niinku rakkaudellisia heitä kohtaan. Ja mä oon siis ihan samaa mieltä tuosta, että se on nimenomaan se rakkaus, se myötätunto, millä tämä homma niin kuin viedään kotiin, koska jos me tehdään tätä asiaa jostain muusta käsin, niin se on sitä samaa väkivaltaa, mitä tässä on niin kuin harjoitettu niin kuin kohta 3 vuotta. Niin ja siis se on ihan vaan mä voin itse toimia esimerkkinä. Viedään kaikki. Ihan siis täysin, niin kuin, ja sitten ei ole pelkästään noin työasiat, että on niin kuin, ihmissuhteessa ollut niin kuin, todella suuria haasteita. Niin yhtäkkiä mä oon täysin polvillaan, mutta sitten tulee ihmisiä, jotka välittää, jotka huolehtii, eli rakastaa. Ja sitten mä voimaannun siitä. Se on, että mä saan sen kokemuksen, niin tiedätkö, mä voimaannun semmoisesta. Ja me tarvitaan, tällä hetkellä me ei olla, niin kuin suuri osa meistä niin kuin tiedostavistakaan ihmisistä ei ole kovin voimaantuneita. Kun me katsellaan noita miekkareita, minkälaista niin kuin meno on ja jotenkin toimitaan pelosta käsin. Et silloin mä uskon kyllä, että kyllä se niin kuin, just se myötätunto ja rakkaus on tässä kyllä se, millä. Se on just näin, että niin kuin, ei vihaa lopeteta vihalla, vaan rakkaus se voi lopettaa. Muistaakseni just jotain Buddhan sitaatteja, mutta mun mielestä siinä on vaan se, niin kuin, se viisauden siemen, että niin se vaan menee. Että jos et sä pysty niin kuin myötätunnolla suhtautumaan semmoisenkin ihmiseen, joka rikkoo sua vastaan, niin miten sä oot erilainen silloin? Niin. Koska silloinhan se on ihan sitä samaa toimintaa, että jos sä vastaat siihen vihalla, niin et sä niin kuin ero silloin siitä, joka sua kohtaan rikkoo. Että se on jotenkin, se on jännä homma, että nuo tommoset vanhat viisaudet, mitkä tulee uskontojen piiristä, niin niissä on aina niin paljon vaan sitä viisautta, että vaikka ne tuntuu niin semmoista kliseisiltä sitaateilta, mutta sitten kun niitä oikeasti miettii, niin ei kai ne niin kuin olisi läpi ihmiskunnan historian, vaan tähänkin päivään asti niin kuin meidän tuo niin kuin kulttuurikeineissä pysynyt, jos ei niissä olisi jotain sitä niin kuin viisauden siementä. Et kyllä sitä itsekin just, kauanko mäkin, no se 15 vuotta, mitä itse on niin kuin harjoittanut sen buddhalaisuutta, niin se on just tavallaan se, että kun ymmärtää, että
ei niissä tunteissa ole mitään pahaa, mutta jos sä niin kun toimit sun tunteiden pohjalta, niin silloin sä yleensä niin kun meet ylitte asioissa. Eli se, että sä niin kun tunnistat omat tunteesi ja pystyt niin kun tavallaan olemaan sen tunteen niin kun herra tietyssä mielessä, niin silloin sä niin kun pystyt toimimaan sillään oikein, etkä niin kun just tavallaan vihan kautta tai että vaikka se on, että jos ihminen on rakkaudenkin kautta, niin sä voit siltikin toimia väärin, koska sä voit sokaistua tavallaan tietyssä mielessä, että sä yrität auttaa ihmistä, jota ei pidä auttaa tietyssä mielessä sen rakkauden kautta, kun se tarvii jotain muuta. Niin se on jännä homma, että meidän pitää olla tosi tietoisia siitä, että miten me toimitaan täällä maailmassa, koska sä oot vastuussa omasta toiminnasta, mutta sä oot samalla vastuussa muidenkin ihmisten toiminnasta. Kyllä. Mikä on kanssa vähän semmoinen HC-ajatus, että miten vittu, miksi mä oon vastuussa muiden ihmisten. Niin se on tavallaan se, että mitä sä annat sinne maailmaan, niin se tulee sulle takaisin. Jos sä mietit, että kun me ollaan nyt tässä näin, niin mun mieliala väistämättä vaikuttaa sun mielialaan. Kyllä. Sellainen se vaan toimii. Et silloin oikeasti ihan konkreettisessa arkielämässä aika paljon merkitystä, että millainen me tuolla ollaan. Jep. Että onko mä tuolla naama norsunvitulla vai tiedätkö sä, mähän hymyilen yksin, kun mä oon tuolla. Niin ihan tietoisesti. Porkkala sillä. Mä aina odottelen, että milloin ne valkotakkiset miehet tulee, tai naiset tulee ja vie mut pois. Mutta sehän on jännä homma. Mulla on semmoinen kirja himassa kuin mikähän se oli? Ulkokultaisen käyttäytymisen käsikirja, missä puhutaan ihmiskunnan historiasta ja siinä on kaikkia näitä tapoja, mitä meillä on. Ja meillä siis aina tiettynä aikakausina on ollut just tämmöisiä asioita, että julkisesti itkeminen on ollut ok ja joskus julkisesti nauraminen on ollut ok. Että joku ja nykyään sä katsot, niin joku hymyilee tuolla tai on näin, niin kaikki vaan sillä, oh my god, nyt on jossain muutama ruumi löysällä tai jotain muuta vastaan. Mutta onhan se sillä, että varsinkin toi maski-aikana, niin sehän oli tosi, se oli rankkaa sen takia, kun sä oot nähnyt niitä pelokkaita silmiä. Ja välillä joku hymyili sieltä, niin se, että kun sä tunnistat kumminkin se hymy, kun ne silmät rupeaa hymyilemään, mutta se oli semmoinen, mitä kaipasi tosi paljon niitä toisten ihmisten kasvoja, tuntemattomien ihmisten kasvoja, ja sitten sitä itsekin hymyilee tuntemattomille ihmisille just sen takia, että jotenkin kokee, että ehkä me tarvitaan enemmän sitä hymyä tänne maailmaan. Kyllä. Ja se just, että miten me ollaan täällä maailmassa, niin määrittää sen koko maailma. Tiedätkö sä semmoisen sydäninstituutin Jenkeistä? Nehän on tosi paljon tutkinut tavallaan sydämen sitä magneettikenttää, että kun sehän tuottaa semmoisen magneettikentän meidän ympärille. Ja jossain perinteessä ilmeisesti puhutaan auroina, tai viitataan ilmeisesti samaan ilmiöön, mutta tämä on ihan tieteellistä faktaa, että silloin kun ihminen on semmoisessa syvän rauhantilassa, eli tavallaan se, että sä et ajattele niitä ajatuksia siellä päässä, vaan sä oot läsnä siinä hetkessä, niin se sun sydämen magneettikenttä on silloin neutraali. Se ei säteile ulos susta, vaan kun joku tulee sun läheisyyteen, se rauhoittuu sen takia, koska se magneettikenttä ei ole niin sanotusti pitkällä susta, vaan sä oot neutraalissa tilassa. Kaikki muokkaantuu sen mukaan. Ja se, mitä ne oli huomannut siinä, niin oli mun mielestä aika erikoinen homma, että ihminen, joka on negatiivinen, niin se täyttää sen koko huoneen. Ja se vie kaikki muut mukanansa siihen samaan tavallaan pärinätaajuuteen, mitä se on. Ja se oli jännä, kun katseli sitä, niin siis ne pystyi ihan toistamaan niitä kokeita. Ja näytti sen, että mitä se on. Ja sitten mä katsoin sitä dokkaria, niin mä sanoin, että vau, mä muistan tämän. Meikäläisen isäukkona, niin se oli vihane. Se oli aina vihane. Niin se muistaa aina, kun se tuli, niin kaikki. Se tuntuu, että kaikki elämä loppui huoneessa, kun se astui sisään. Niin sama asia just, että se on jännä homma, että tommosiakin asioita tutkitaan tosi paljon, mutta ei niistä puhuta mitään. Niin. Että kuinka se vaikuttaa meihin ja miten sun pitäisi suhtautua omaan itseen samalla lailla, myötätuntoisesti, rakastaa, mikä on näyttää olevan se kaikista hankalin tehtävä. Siis mä uskon, että meidät on jotenkin ohjelmoitu sellaisiksi omavoimaisiksi, vahvoiksi, itse pärjääviksi, ja se jotenkin herkkyys ja se rakkauden taito on häivytetty tarkoituksella just sen takia, että nyt sit kun me ollaan kovia ja jotenkin huonovointisia, niin sit me tehdään tällaista, annetaan tämmöistä tapahtua toisillemme. Et mä ajattelen, että ihminen, joka on oikeasti rakastava, niin ei seiso
hiljaa mun vieressä, kun mulle tehdään tuommoista, mitä mulle on tehty. Niin. Että jotenkin se rakkaus on niin kuin hävinnyt. Ja se, mä joka kerta tuun siihen niin kuin lopputulemaan, että meistä on tehty kovia, pärjääviä. Jotenkin se on niin kuin pahe olla heikko ja hauras. Niin kuin jos mietit, että millain me ajatellaan meidän vanhuksista. Että he on mun mielestä niin kuin suurin rikkaus. Heillä on eniten elämänkokemusta, eniten ymmärrystä meistä kenestäkään. He on kokenut, nähnyt eniten. Ja me kohdellaan heitä niin kuin todella huonosti. Koska johtuuko se siitä, että he on heikkoja, he on niin kuin näkyvästi hauraita. Kun mä en hyväksy niin kuin heikkoutta itsessäni, niin mä en voi hyväksyä sitä kenessäkään muussakaan. En tiedä. Se on niin kuin just, mun mielestä se menee tollaan se asia, että kun sä et ole kohdannut tiettyjä asioita itsessäsi, niin sä et siedä niitä muissa. Ja sitten semmoiset ihmiset ärsyttää sua suunnattomasti just ne asiat, mitä sä et ole kohdannut itsessäsi, ja sit sä niin kuin peilaat sitä, on ärsyttävä ihminen. Se on niin kuin jännä homma, että kun noitakin asioita, kun on niin käynyt läpi, niin on vaan sellainen, että tämä on niin tämmöinen samanlainen, että elämä on tosi jännä prosessi, että se haluaa opettaa sulle tiettyjä asioita. Se vyöryttää sun eteen tiettyjä juttuja uudestaan ja uudestaan, niitä samoja asioita uudestaan ja uudestaan, niin kuin se hiffaa, että hei, mitähän tässä pitää oppia, kun tämä sama asia toistuu uudestaan ja uudestaan. Ja tosi monen ihminen on siinä samassa parisuhteessa, vaikka se ihminen vaihtuu siinä. Mutta se on niin kuin prikulleen sama parisuhde. Mä oon itse ollut semmoisessa parisuhteessa, että se on ollut aina se sama parisuhde, ennen kuin jotenkin nyt pysähtyy, että hei, niin kuin, miten tämä voi olla tämmöinen, tämä on taas ihan täysin samanlainen, että mä niin kuin tämmöistä halua, ei tässä ole hyvä olla. Ja sitten kun se tavallaan niin kuin suostui siihenkin, että niin kuin, hei, että nyt niin kuin mietitään, että miksi tämä on aina tämä sama parisuhde, että kyllä se, ja se on jännä homma, että meissä itsessä on se vastaus, mutta sun pitää olla hiljaa, että sä kuulet sen vastauksen. Kyllä. Että se voi olla niin kuin äänessä tavallaan silloin koko ajan, vaan sun pitää niin kuin oikeasti kuunnella itseesi. Ja se tapahtuu sen niin kuin hiljaisuuden kautta. Että, eikö se ole aika mielenkiintoinen systeemi, kun ajattelee, että minkälaisia tyyppejä me ollaan. Mutta siis, ja siksi tämä onkin ihan niin kuin mieletöntä, että mä oon saanut olla. Siis mä puhun nykyään siitä, että mä saan olla pois töistä. Aluksihan se oli, että mä oon pakkopalkattomalla ja mä en saa käydä töissä. Nyt mä ajattelin, että mun ei tarvitse käydä töissä. Että en mäkään, niin kuin, ei mulla ole mitään sairauspäivärahapäätöstä vielä niin kuin loppuvuodelle. Mulla on sairauslomaa kyllä, mutta ei ole sitä. Mä en tiedä, milloin mulla seuraavan kerran tulee rahaa ja näin, mutta hei, mulla on tänään ruokaa. Mä oon jotenkin päässyt sellaiseen tilaan, että mulla on nyt kaikki hyvin, vaikka että mä en niin kuin murehdi. Mä en murehdi tulevaisuutta. Mulla on nyt kaikki hyvin, niin kuin tässä hetkessä. Ja se on oikeasti tämän kaiken ansiota, että mä oon saanut olla kiireettömästi ja oikeasti niiden mun omien ajatusten kanssa ja sitten nämä muut ihmiset, jotka on sitten ollut mulle olemassa. Mutta eikö se ole jännä homma sillään, että ihmisen pitää pysähtyä, että se löytää asioita. Ja se, että se tarvii olla kiireettömässä tilassa, että siinä ei ole kiirettä, siinä ei ole mitään pakkoa. Se on vaan se tila, missä sä voit olla. Mutta sekin on just sillä, että siihen pitää pysähtyä ja siihen pitää oppia. Mulla on käynyt sillä, että moni aina nauraa mulle, kun mä sanon, että mun elämäni paras työpaikka oli Taunfeltin semmoinen niin puristihuopatehdas, missä istuttiin 8 tuntia. Siis mä olin se koneen hienon osa, niin mun piti vaan painaa semmoista nappia, kun se rupesi palaa. Sitten mä vaan niin istuin ja tuijotin semmoista valkoista hihnaa tällä näin, kun se menee. Sitten siinä oppi sen kiireettömyyden ja sen, että sä joudut olemaan itsesi kanssa. Sä et voinut lähteä mihinkään siitä. Sitten se jotenkin olisikohan mä ollut 4 vuotta siellä töissä. Jotain sitä luokkaa. Niin aika pitkä. Mutta mä innostuin siitä, koska yhtäkkiä, kun ei mun tarvitse tehdä siellä mitään. Mä painoin vain sitä nappia silloin tällä. Sitten meillä oli niinku tunnin kahvitauko, missä jäähdettiin kaikkea paskaa. Ja sitten oli vaan sellainen, wow, joku maksaa tästä liksaa, ei siinä mitään. Mutta sitten mä rupesin siellä lukemaan siis niinku kirjoja. Siellä tapahtui niinku tavallaan se mun yhteiskunnallinen herääminen siinä tehtaassa. Ja sitten siellä rupesi näkyä ne kaikki epäkohdatkin, mikä taas syysäsi mut niinku ensimmäistä kertaa semmoisen, että tämä ei ole oikein, mä niinku halua tämmöistä. Ja sitten niinku, tavallaan se, että se oli se paikka, missä mä henkisesti heräsin ja rupesin niinku käymään semmoista omaa prosessiani läpi.
jossain kämäsessä tehtaassa. Niin on mahtavaa. Eiks niin? Sillä, että se oli se mun niin. niinku munkkiluola, mihin mä menin niin. aina 8 tuntia päivässä, mun maksettiin liksaa siitä, että mä rupesin niinku käymään sitä prosessia itteni kanssa läpi. Ja ihan äärimmäisen kiitollinen siitä työpaikasta. En olisi ikinä uskonut, että löydän itseni semmoista paikasta, missä niinku kaikki asiat niinku loksahteli tavallaan kohdallaan. Niin, siis toi hiljaa olemisen taito, sitähän harva meistä tällä hetkellä oikein osaa. Että aika useinhan me täytetään jotenkin se tyhjä hetki puhelimella tai telkkarilla tai musiikilla tai ihan jollakin toisilla ihmisillä. Mutta mä oon tänä vuonna oikeasti kymmeniä, varmaan satoja tunteja maannut hiljaa ilman mitään. Jotkut ihmiset tietää mut sellaisen, että mä en oikeasti aina välttämättä samana päivänäkään vastaa puhelimeen sen takia, että se ei ole se puhelin mulla. Niin kuin, että mä oon vaan niiden omien ajatusten kanssa ja ei se ole mitenkään kivaa ja helppoa. En mä niin kuin sitä sano, mutta se on äärimmäisen tarpeellista, että Niin ja sitten just tällainen, että kuka on keksinyt, että kaiken pitää olla kiva ja helppoa. Tämä. Sillä on niin kuin, että mikä idea toinen. Niin. Sillä, että jos jokainen pistää niin kuin rehellisesti katsoa sen oma elämänsä tällainen, levittää sen tuossa noin, niin jos me ruvetaan pistämään prosentuaalisissa osissa sillä, että silloin kun sulla oli kiva ja helppoa, niin se on ehkä se prosentti koko sun elämästä, tähän asti eletystä elämästä, niin se on oikeasti se prosentti, veikkaan. Muuten se on niin kuin vähän vastoinkäymisiä, vähän sellainen, no en tiedä, vähän tylsää, harmata arkea, mutta kiva ja helppoa, sitä se elämä ei ole. Ei. Ja jos mietit, että tänä vuonna on siis oikeasti tapahtunut niin kuin pahimmat asiat mun elämässä, mä nyt niin kuin ihan kaikista asioista en tässä lähde puhumaan niin kuin noista henkilökohtaisista jutuista, mutta pahimmat, hirveimmät, traagisimmat asiat mun elämässä on tapahtunut tänä vuonna. Silti mä koen, että mä oon onnellisempi kuin koskaan. Se on jännä, sitä voi miettiä, että kannattaako sen onnen ja sen helpon ja kivan perässä niin kuin juosta. Jep. Ja sitten jos sä vaan niin kuin koko aika jotenkin elät siinä polulla, mistä se elämä ei valitettavasti tapahdu, kun se tapahtuu siellä pusikossa, niin aika tylsää on. Mun mielestä John Lennon on jo sanonut sillä että elämä on se, mikä tapahtuu silloin, kun me suunnitellaan jotain muuta. Ja mun mielestä se on niin osuvasti just sanottu. Ja just toi tommonen niin kuin kiva ja helppoa. Mä olen niin sitä monta kertaa niin miettinyt, että mistä helvetissä tommonen idea on tullut meille. Siis länsimaalaisessa se oikein niin kukoista se, että mun pitää olla onnellinen. Siellä niin kuin, että siis sun pitää olla onnellinen, että jos sä kuuntelet edes, että miten se sanotaan, että sun pitää olla onnellinen, niin sehän on käsky. Kuka haluaa niin kuin olla pakotettuna onnellinen? Nyt mä oon onnellinen, kun mut pakotetaan onnellisesti. Ja mun pitää olla onnellinen koko ajan. Mieti, minkälaista kärsimystä sekin aiheuttaa, että sä yrität olla onnellinen koko ajan. Niin, ja pakolla. Ja jotenkin koko aika yrität niin kuin kontrolloida, että mihin suuntaan sun elämä menee. No tuolta se onni varmaan löytyy, mutta ei löydy. Vähän pakkopiikityksiä ja pakko-onnellisuutta ja kaikki on pakko. Niin, ja kunhan mulla on hienompi telkkari ja uusimmat puhelimet. Ja... Mutta sullahan oli käynyt hyvä säkä, että on liian iso televisio, niin joutuu antaa pois. Niin, se oli siis ihan sattumaa. Se ei mahtunut mun kotiin enää. Se oli liian iso, niin mä annoin sen pois. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan ihan tämmöisen superfoliohattuna. Mutta ajattelen just toi, että mun mielestä niinku kyllä mä niinku, kun meillä ei kaskaltu, mä lopetin niinku television kattelun just joku 15 vuotta sitten, kun mä vaan niin menin sillä ja kypsähti ihan totaista hermo, kun se on niin kuin hirveätä saipaa. Mutta sitten nykyään, kun sä menet ihmisten koteihin, niin sä oot vaan tällä, wow, tää koko huone on niin kuin, siis rakennettu tuon töllön ympärille. Siis se on niin kuin omituisin kokemus, ja sitten se on aina päällä, ja sitten ne on nykyään ihan valtavan kokoisia. Kyllä. Semmoisia seinän kokoisia televisioita, jos vaan sillä Joo, mutta nykyään siis mulla, jos mä menen jonnekin ja mä katon telkkaria edes hetken, mulla tulee siitä niinku fyysisesti paha olo. Joo. Mulla tulee siitä ihan siis todella niinku, ihan tosi inhottava olo, että en mä edes niinku pysty katsoa sitä. Se on niinku tosi jännä homma. Mä tuossa kävin hammaslääkärissä vähän aikaa sitten ja mä menin siihen, otin puhelimeen ja sitten katsoin sähköposteja siinä ja sitten siinä mun vastapäätä, mitä toi rouva nykii tossa? Ja sitten mä sanoin, että okei. Jatkoin, niin sitten se yhtäkkiä pumppaa ylös siitä. Se meni hakkaa sitä televisioon. Sitten mä sillä, hei lady, onko kaikki ok?
vittu näitä televisioita, kun näitä pitää olla joka paikasta päällä. Ihan sama mihin tilaan mä, niin tää pauhaa tällaista. Ok. Sitten se sai vedettyä kiinni se ja sitten me juteltiin. Ja sitten me käytiinkin siinä niinku sellaista yhteiskunnasta keskustelua. Sitten mä sanoin, että wow, että nämä on niinku just näitä hommia. Että sitten sekin oli, miten se sanotaan? Joo, että mä seuraan niinku, Tiihosen Ossia ja sitten kaikkea tämmöisiä, että en mä niiden kanssa samaa mieltä, mutta mä koen, että mun pitää niin kuin nähdä kaiken näköisiä näkökulmia altistaa itse. Sitten mä sanon, wow, että missä tämmöisiä ihmisiä on enemmän, että niin kuin, hänkin oli niin kuin reippaasti keski-ikää ylittänyt rouva. Ja selkeästi oli niin kuin korkeasti koulutettu, ja sitten käytiin keskustelua, niin se oli kyllä niin kuin jotenkin tosi hedelmällinen. Sitten kun mä tultiin hakemaan, niin se pysähtyi siihen oven niin kuin aukkoon se hammashoitaja siinä, kun se jäi kuuntelemaan meidän juttua, kun meillä oli siinä aika kiihkeä keskustelu. Sitten se oli sellainen, varmaan. No, anteeksi, kun mä keskeytän. Juu, mä oon tullut tänne ihan hammaslääkäri, että aina keskeyttää vaan. Sitten meni, ja toivottavasti oli hyvät päivät, mutta se oli niin hyvä kokemuksena se, että sillä palo siis hermo siihen televisioon. Ja kun se on niin kuin joka paikassa päällä. Ja ihan samahan se on, että kun sä näet niitä ja sitten sä katot sitä, niin niitä mainoksia, sä oot niin kuin unohtanut sen, että ja musta tuntuu, että ne mainokset on vaan niin kuin lisääntynyt, että se joku sarja tai joku, niin se sarja on niin kuin lyhyempi ajallisesti kuin ne mainokset, mitä ne pyörittelee siinä, niin sekin on sillä, että miten joku jaksaa katsoa näitä. Niin ja hei, ne sarjatkin, jos sä mietit, että mitäs siellä niin kuin meille kerrotaan koko aika. Siis tämä on vaan yksi tämmöinen, niin kuin, kaikki palvelee sitä tietynlaista agendaa ja tietynlaista maailmankuvaa. Ja sitten se niin kuin miettii just, että toivottavasti tulee ne sähkökatkot, niin kaikilla menee niin kuin pelvistyä kaikki. No se on, mä en ole ajatellut muuten tollain, mutta sehän on hyvä juttu. Se on, mä oon niin venannut vaan koko ajan, että kaikki menee pimeäksi, niin porukolta loppuu saman tien se, että kukaan ei enää myllytäkään niitä vittu typeriä ideoita sinne pääkoppaan. Ja Sanna Marin on paras ikinä pääministeri. Meidän hallitus on paras koskaan. EU hyvä. Putin paha. Siitähän se on. Ehkä me aletaan sitten keskustelemaan toistemme kanssa, kun ei ole enää sitä. Kelaa sitä. Ne ei ole varmaan niinku keilannut loppuun asti, kun ne rupeaa pistää sähköä kiinni. Se on meidän etu. Niin, että siitä tapahtuu yhteiskunnan herääminen. Porukka on sellainen, hei, mitäs tässä nyt pitäisi tehdä? Että pitäisikö mennä vähän naapuri Jorman kanssa heittää läppää, että kun on vilu ja nälkä ja televisiossakaan ei kukaan kerro, että mitä tässä pitäisi niin kuin ajatella, niin ehkä se on se meidän tilaisuus tässä koko hommassa sitten. Niinpä. Ja enkä mä siis sano todellakaan, että mä olisin mitenkään täydellinen tuon asian suhteen. Että kyllä mäkin siis katson läppäriltä jotain Yle Areenasta silloin tällöin jotain. Niin, mutta se on niin kuin oma valintaista. Niin. Se on niin kuin täysin eri asia. Niin. Ja se on semmoinen, mä niin kuin tiedostan sen, mitä se tekee mulle. Ja se, että sä valitset sieltä sen ohjelman, mitä sä haluat katsoa, kun televisiossa sulle annetaan vaan niitä, mitä ne on päättänyt, että siellä nyt tänään myllytetään ja katsotaan ja ihmetellään. Mitä sä luulet, onko sulla ikinä koskaan semmoista tilannetta, että sä pääset takaisin sun perheen pariin? No, kun mä elän jotenkin niin tässä päivässä, niin mä en ole sitä ihan kauheasti ajatellut. Mä en usko. Jotenkin mä ajattelen, että tämä oli vaan tämä rokoteasia oli se niin kuin näkyvä puoli siinä. Se oli niin kuin tavallaan, antoi heille jotenkin syyn, semmoisen helpon syyn sanoa, että sä et ole tervetullut. Joo. Ja että jollain lailla mä uskon, että en välttämättä pääse. Niin. Toki mun ovi on aina auki, että silloin kun he pystyvät niinku kohdata mut niinku hyväksyvästi ja sellaisena kuin mä oon, niin kyllä niinku tervetuloa, mutta että mä en suostu niinku sellaiseen, että mua haukutaan ja pidetään jotenkin hulluna tai anarkistina. Tai, jos mä jonain sinä sua haukun, niin anarkisti tulee ensimmäisenä mieleen. Niin, että kyllä tässä on niinku joutunut opettelemaan myös niitä omia rajoja, että en mä hyväksy niinku kaikkea. Ja kun muissakin ihmissuhteissa on nyt tullut se, että joutuu kyllä aika tiukkaa rajaa vetää. Että vaikka olisi kuinka mitä tahansa tai perhe tai joku uhkaisi mua jollain, niin kyllä mä niinku omat rajat on mulle tosi tärkeä ja se on sitä mun niinku
itseni rakastamista ja joskus varmaan ehkä turhaa suojaamistakin, että kyllä välillä tulee, kun tulee niin kuin oikeasti ihan hirveitä kokemuksia, niin tulee se olo, että nyt mä rakennan niin kuin näin korkeat muurit ympärilläni, että kukaan ei varmaan pääse läpi, mutta se ei ole kovin niin kuin hedelmällinen tie. Että kyllä mä yritän niitä muureja rikkoa. Joo. Oletko sä niin kuin ollut tavallaan aina semmoinen erilainen teidän perheessä tavallaan sillä, että sulla on semmoiset omat systeemit, minkä mukaan sä oot niin kuin painanut meneen aina? Siis joo, oonhan mä ollut, no ensinnäkin pienenä mua kutsuttiin sukkalotaksi, koska aina sukat jäi ihan mihin sattuu, ja siis on ollut sellaista niin kuin, no ehkä tämmöistä, mä en tiedä onko ihmisille tuttu, mutta siis nepsyproblematiikkaa on aika vilkas ja no vähän semmoista ADHD-tyyppistä, olkoon nyt sitten mistä tahansa johtuvaakaan, mutta on ollut vähän erilainen ja semmoinen, että mä en niinku oikein auktoriteetteja usko. Joo. Ja että mä haluan niinku tietää, mä haluan niinku ymmärtää ja tietää, että miksi asiat tehdään, mutta se vaan, että jotain asiaa pitää tehdä, koska pakko, niin se ei ole ikinä niinku ollut. Ja sit, vaikka mä koen olevani niinku aika paljon ajatteleva, että mullahan on niinku pyörii koko aika se kela niin mä oon jotenkin aina alisuoriutunut koulussa, että jotenkin on. Niin, en pysty lukemaan kauhean paljon niin kuin kirjoja. Äänikirjat on ollut ihan mun pelastus. Mä pystyn sisäistämään paljon paremmin sillä lailla. Mutta on ollut kyllä erilainen. Ja jotenkin aina vähän semmoinen tietyllä tavalla varmaan. No tämä nyt on tämä, mihin mä oon jotenkin liian sisäistänyt itselleni tämmöisen, niin kuin, mutta semmoinen hyljeksitty. Aina jotenkin vähän semmoinen, että toi ei kuulu niin kuin joukkoon. Joo, kun mä siis just tavallaan sen takia kysyn, koska sanoit tavallaan, että ehkä siinä oli vaan semmoinen syy sitten, helppo syy niin kuin sanoa, että koska mulla on itsellä tavallaan ollut se noita kokemuksia, tai just se, että ei kuulu mihinkään. Mun on tosi hankala jotenkin ymmärtää ihmisiä, joilla on niin kuin tavallaan semmoisia niin kuin elämän kestäviä ihmissuhteita, ja niillä on tietynlaiset, niin kuin näyttää, että niiden sosiaalinen elämä on rakentunut tietynlaiseksi, että niillä on paljon ihmisiä siinä, sitten on niitä vaan sellainen, what the fuck, että miten toi on niin mahdollista, että kyllä mä niin kuin kykenen toimiin ihmisten seurassa ja olen ihmisten kanssa, mutta se, että niiden kanssa pitäisi pystyä pitämään jotain yhteyttä, niin kun mulla ei sisäsyntystä semmoista niin kuin mekanismia, mikä ilmeisesti muilla ihmisillä on, että pitäisi pitää yhteyttä. Siis ihan samalla lailla lämpimästi ja sydämellisesti mä silti suhtaudun ihmisiin, niin, jotka, että ne on kumminkin mulle tärkeitä, mutta en mä niin kuin, multa puuttuu niin kuin ihan kokonaan tuommoinen. Mehän käytiin silloin yhdessä vaiheessa, muistaakseni keskustelua, että, että nämä tyypit, jotka nyt on täällä vähän tällä niin kuin perillä niin kuin näistä hommista, niin olisikohan tässä tämmöinen joku tietynlainen yhteinen nimittäjä, niin on just tuommoinen pikku neuropoikkeama, että jotain tuommoista niin neuropoikkeavaa meininkiä, että ei ole kaikkea. Sitten kun katselee, niin kyllähän se niin kuin vahvasti niin kuin näkyy tosi monelta vielä niin kuin päälle päin, että joo, siis onhan meillä niin kuin tosi monet meistä, mä oon kiinnittänyt huomioon ja keskustellutkin itse asiassa tosi paljon ihmisten kanssa tästä ja nauriskellut silleen, että me ollaan kaikki niin kuin pikku autistilla lauma huutaa. Niin. Selittäkää meille, näyttäkää, että mitä varten. Ja se on meidän vahvuus. Jos joku on joskus saanut niinku luulemaan, että se on niinku heikkous, että se tekee susta huonomman, niin se on sun vahvuus. Se on kyllä just niin. Ja siis mullahan niin kuin kesti pitkän aikaa ennen kuin mä niin kuin siis tajusin vasta, tai että mulle sanottiin, että hei, nyt ei ole kaikki ihan kohdallaan. Niin. Että on oppinut niin hyvin kompensoimaan kaikkea. Siis mun isoin ongelmahan on siinä siis, että mä en pysty erottamaan sitä, että mikä on niitä kompensointikeinoja, mikä on rakentunut tavallaan osaksi sitä minuutta, ja mikä on sitä oikeasti sitä mun niin sanottua oikeata autistiminää, mitä on joutunut tavallaan just peittelemään. Ja nythän mulla on ollut semmoinen prosessi, että mulla on ruvennut niin kuin esimerkiksi toi mun dysleksia lykkään ihan tosi pahasti päälle. Ja mä huomaan, että kaikki sanat niin kuin vaihtaa tosi erikoisesti. Mulla on joskus ala-asteella viimeksi ollut, mutta nyt se niin kuin, sitten mä vaan sieltä, mielenkiintoinen, että onkohan tässä prosessissa nyt tavallaan se, että nyt purkaantuu kaikkia noita juttuja pois, kun välillä mä kuuntelen mun noita
Instastoreen, niin mä huomaan siellä, että vau, okei, eli mä jätän sieltä sanoja pois, mun ajatus menee niin nopeeta, että se pitää, että jää sanoja pois kokonaan. Ja mä muistan, kun mä mukaan sanonut sitä sanaa, ja sitten mä kuuntelen, että okei, tässä menee tämmöinen joku ihmeprosessi nyt tällä hetkellä päällä. Että tosi niin kuin kummallista. Mutta tiedätkö mikä se on ihan sairaan hienoa, että sä silti teet sitä. Että aika monihan ratkaisee on silleen, että sit ne ei tee mitään tuollaista, missä ne altistuu silleen, että muut niin kuin hiffaa sen. Että multa jää nyt jotain sanoja. Mä oon ollut siis tosi avoin, kun että mä niin kuin tavallaan mä hyväksyin sen. Siis mä olin silloin, kun mä olin 27, kun mä menin lukioon. Joo. Siis siinä vaiheessa, kun mulle tuli se halu, että mä haluan opiskella. Mä haluan lukea juttuja. Mä en tiedä mistään mitään, niin mä haluan ruveta opettelemaan. Sitten se oli niin kuin tosi easy, mutta siellähän mulle niin kuin tavallaan todettiin. Ja sitten vaan sitten, että nyt on tämmöisiä juttuja. Ja sitten kun se selitti kaikkea, niin mä olin miten toi tietää nämä asiat. Mutta mä oon tullut niin sinut sen kanssa, että ei mua haittaa se, että mä esimerkiksi saan jotain sanoja suustani pihalle tai jotain, tai sitten että mä ymmärrän asioita niin kuin väärin. Sehän on joskus välillä, kun joku mitähän vittu, miten sä, luetpa uudestaan, mitä sä lukee, sitten tulet uudestaan sellainen, wow, tämä kakkoskekko näyttää ihan erilaiselta, että mitä täällä tapahtuu, mutta se, että jotenkin on niin sinut sen asian kanssa, että ei se mua häiritse enää, että totta kai eihän se tunnu tavallaan niin kuin mukavalta, jos joku niin kuin huomaa, että hei, mitä vittua, ja sitten tarttuu johonkin sellainen, sitten vaan se, että hei, mulla on niin kuin dysleksia, että en mä ole sille mitään, että sä oot vammainen, en mä sille naura silti. Haluatko sä tietää? Me ollaan kaikki vähän vammaisia. Sillä niin kuin just, että mulla on ihan sama, että mä tiedän, että ihmiset niin kuin tosi paljon, tai mun näkökulmasta ne on tosi rajoittuneita ajattelussaan. Niin sehän olisi ihan sama, kun mä joka kerta niin takertuisin kiinni, että vittu mikä, sä oot ihan afina, että miten sä oot niin tuommoista, koska se on mulle niin helppoa ja yksinkertaista, mutta muille se on hankalaa. Ja sitten se just, että kuinka, no varmaan sullakin, että kuinka paljon sä oot joutunut sitä negatiivista palautetta. Harvin olisi, hei hienosti menee, kun et istu paikallaan ja vittu koko ajan se yrität menee jotain, että hei vähän hienoa, että noin kannattaa niin kuin vahvistaa sussa. Niin, ja sen lisäksi vielä muahan on kiusattu koulussa koko mun lapsuus. Niin kuin varmaan sen takia, kun mä en ole jotenkin kuulunut siihen, osannut niin kuin liittyä muihin ihmisiin samalla tavalla. Niin kuin varmaan vähän sama kuin mitä sä koet, että sulle ei tule sitä tarvetta niin kuin välttämättä. Siis mulla on ollut tosi paljon, niin kuin mä muistan, niin kuin yläasteella, niin mulla on ollut niitä parhaita kavereita. Mä oon hengannut niiden kanssa tosi paljon. Mutta sitten nyt kun mä katson niin kuin tavallaan koko elämäni jälkeenpäin, niin kuin just tavallaan ymmärtää, että multa puuttuu ne niin kuin se semmoinen sosiaalinen verkko kokonaan sieltä. Eikä mä ole niin ajatellut, että siinä on mitään omituista, mutta sitten kun sä katsot muita ihmisiä, on vaan sellainen, vau, nämä tyypit, näillä on niin kuin tämmöisiä jotain niin kuin, oikeasti ne niin kuin tapaa tiettyinä niin kuin juhlapyhinä ja tommosina, kun ei mulla niillä ole mitään merkitystä. Se on ollut tosi niin kuin raskasta opetella niille se joku merkitys. Sitten on vaan sellainen, tässä pitää tehdä, nyt on hienoa. Mutta on se helpompaa nyt tiedostavien ihmisten kanssa kyllä. No on. Niin kuin, toki se on sillain raskastakin, mutta on se silti helpompaa. Ei toki kaikkien, että kyllä tässä on sekin nyt opittu, että vaikka olisi niin kuin ymmärtäisi maailman menosta, niin kun mullahan oli jossain kohtaa, että mä otin niin kuin kaikki jotenkin avosylin vastaan ja sillai niin olen kyllä oppinut sen, että ihan vaikka oltaisiin samalla puolella, niin kaikkien ei kannata tulla niin kuin mun lähelle, ja kaikki ei ole niin kuin mulle hyväksi siltikään. Joo, ja tuo on varmaan semmoinen piirre, mikä mä veikkaan, että on tosi monessa meissä, että me ollaan niin kuin liiankin avoimia tietyssä mielessä. Että mäkin olen joutunut tavallaan niin kuin opettelemaan siihen, että hei, tässä kohtaa pitää paina sitä jarrua vähän aikaa ennen kuin sä näet, että mikä on niin kuin meininki, koska se on ollut semmoinen asia, mitä ei välttämättä osannut. Ja siitä on koitunut oikeastaan enemmän niin kuin haittaa. Kyllä. Ja se on vaan omituista tavallaan ajatella, että joku tekee semmoisia asioita. Mulla itsellä ei ottaa sitten semmoista nappia siellä päässä, että semmoisia asioita tekisi. Niin. Sekin just, että what? Sä olit niiden nuorten kanssa niin kuin teit duuni, eikö niin? Joo, tai siis perhetyötä, että sekä vanhempien kanssa ja lasten ja nuorten kanssa. Ja sitten tietysti, mulla sitten oli niinku ammatillisen tukihenkilötyön asiakkaita, milloin mä tapasin vaan niinku pelkästään sitä nuorta. Oletko sä niinku ajatellut, että sä tekisit niinku nuorten kanssa niinku duunia? Koska sillä, että jos ajattelee, niin mähän on itse paljon
tosi paljon niin kuin kelannut sitä, että tietyllä mielellä niin kuin haluaisi olla just tuommoinen joku nepsyvalmentaja tai joku muu vastaava. Mullahan on nepsyvalmentajan koulutus, mikä on kyllä aika huvittava juttu, kun mä oon itse ihan nepsy. No ehkä sitten mä voi olla kokemusasiantuntija. Niin, kyllä. No mutta siis oon ajatellut ja haluaisinkin tehdä nuorten kanssa, mutta en halua tehdä siinä vanhassa systeemissä, että se mun täytyy vielä niin kuin jotenkin ratkaista, että millain, mutta kyllä haluaisin tehdä. Niin kuin ajattelee just sillä, että nuoret tarvitsisi niin kuin just sunlaisia ihmisiä, just sunlaisia aikuisia, jotka niin kuin oikeasti niin kuin lähestyy siinä samalla tasolla tavallaan niiden kanssa, että ei, niin kuin, ei sieltä auktoriteetin kautta. Mitä tämän kaiken prosessin läpi, kun sä oot vetänyt, niin mitä sä luulet, että mikä on ollut sulle se kaikista niin kuin syvin ja paras opetus tästä koko prosessista? No kyllä se on se, minkä mä oon jo sanonut, että mä olen kannettu. Mä voin niin kuin hypätä, tiedäksä sieltä kielekkeeltä ja tiedäksä lentää. Joo. Mä oon kannettu. Et mun ei tarvi niinku yrittää itse olla jollakin tavalla tai niinku kontrolloida tai pakottaa mitään mihinkään itteeni. Et mä voin vaan niinku olla täysin niinku suunnittelematta. Ja tällä hetkellä tietysti, kun ei tarvitse töissä käydä, niin voinkin olla sille, että ei tarvitsekaan suunnitella, mutta jotain tämmöisiä random jamin kanssa jutusteluja. Mutta niinku, se, että hei, et elämä kantaa, me ei olla yksin täällä. Mutta mitään tärkeämpää ei musta niinku ole kuin se kokemus, että sä tiedät, että sä et ole yksin. Jep. Ihan älyttömän hienoa. Me voitaisiin periaatteessa pistää vähän hommaa pakettiin tässä kohtaa, mutta mitä sä sanoisit ihmisille, jotka on käynyt tuommoisen samanlaisen prosessin läpi, niin mitkä on niin kuin tavallaan sun semmoiset, niin kuin, mitä sä haluaisit sanoa tuommoisille ihmisille, niin mitä sä haluaisit sanoa semmoisille ihmisille? Mikä on sun neuvot tai semmoiset sanat? No varmaan se, että oo ihan niin kuin reilusti heikko ja ota apua vastaan, pyydä apua, anna muiden ihmisten auttaa. Yllättäen voikin olla vaikka kuka. Jep. Voi tulla, joku haluaa juristi viedä sun asian oikeuteen ja toinen haluaa antaa sulle rahaa, yksi haluaa viedä sut lounaalle, ihan mitä vaan. Ei tarvii olla kova. Eikä tarvitse olla, minä selviän yksin kaikesta ja nyt äkkiä vaan hommaan jonkun hirveän työn ja näin. Ota vastaan. Se on ihan sairaan. Niin kun mitä tässä niin on kuunnellut sun, niin ei voi tavallaan niin ihailla sitä, että miten sä oot niin tavallaan tullut ton koko asian läpi ja mikä on se niin lopputulema. Olisi ollut kiva olla täällä niin kuin alkuvuodesta. Olisi ollut ihan semmoista. Haistakaa saatana! Sellainen kunnon niin taistelumodessa. Niin, mutta siis ihan mielettömän paljon kiitosta, että tulit jakamaan tämän systeemiin. Ja kiitos tästä keskustelussa. Oli niin kuin huikeita juttuja. Mä luulen, että pitää jossain vaiheessa kyllä ottaa toi tuommoinen kunnon nepsykeskustelu oikeasti sillä, että vaan pelkkää sitä. Otetaan kaikki nepsyt, ketä tiedetään messiin. Se voisi olla kyllä aika huippu. Mutta kiitos kuuntelijoille jälleen kerran ja palataan taas viikon päästä tiistaina astiaan. Kiitti, moi moi! Kiitos.